Kotiin tai tonne mun baseen. Täällä on viides täällä. Snap! No, niin. Miksi ei heittänyt sitä ykköspelliä? Tää boostaa on se samaa sitä joka... Portal key tai sitten tota niin... Noin. Vähän tilitän, että ei tää hyvin mene tää peli tällä hetkellä. Meidän power. Hei, menee se alas. Hän kuus HP:t siellä. Meillä on saatu vielä yhtä tauri alas, sanoo saanut meidän kaksi. Mutta tuon torni alas. En ole vielä käyttänyt oikeastaan missään kohtaa. Mä en tarpeelliksessä on tehdä. Nyt mulla on nyt tää hieno channelin... Channelin tota niin, modi, minkä Miksu mulle kivasti antaa, että propsit sille vaan. Helpottaa kummasti esimerkiksi BK:n käyttämistä sen kanssa. Mulla meinaa muutaman kerran kanssa pelata täällä, niin... Joo, saa niinku yhtä arvoa, koska se alkaa se uuti. Myös se BK:ta päällä aika, niin joutuu loppuun. Tai se channelista loppuun, se on sitten se ei ei ole kiva tänne ei. Fire up! Get ready! So
tarvitsisi olla se PK jälkeen. Onks sillä nyt PK? Mitä? Kymmenen sekkaa. Silence! Siellä on illusion. Tuo ne tänne. Structure is under attack.
Okei, meillä on vielä enemmän tappoja, mutta ei tää kyllä tästä Fire is the end. Push that.